Morjesta rakkaat YouTube-katsojat. Kävin tänään töiden jälkeen Glass Ohlsonissa, tai miten se sanotaan, kuitenkin myllyssä. Raisio myllyssä kävin ja ostin tommosen jutun. Eli semmonen valurauta pannu tai mitä se kattila. Ja meinasin, että koska nyt on joulut tulossa, niin halusin tehdä vähän jouluruoka Viron tapana. Eli tehdään lihat täällä. Mutta mä en oo vielä oikeesti omalla silmällä nähnyt, minkälainen tää on, niin mä alan tää paketti nyt. Eli tommonen. Oh, tää on aika painoikin. Tää pitäis olla, mitäs tää oli, 4,7 litraa. Ja menee kansi päällä. Ja miksi just tommonen, niin mun mielestä täällä jos teet lihaa, niin täällä tulee kyllä ihan eri makusta. Niin mulla oli tarkoitus semmonen. Mä pistän tänne kasleri sisälle ja mä paistan se oikein takassa, takka sisälle. Eli takka päällä, odotan niin kauan kuin siinä tulee hiilet, liha tänne, kansi päälle ja sinne. Tuommoinen mun ajatus. Eli tänne mahtuikin sopivasti 3 kiloa. Tässä on 3 kiloa kasleri, kansi päälle. Ihan jees. Resepti olisi itse asiassa tommonen, että otetaan toi kasleri. Sitten tehdään tänne itse marinaati. Eli pistetään sinne hunaja. Sitten on semmoista tosi väkevää virolaista sinappi. Sinne pistetään oliiviöljy, pistetään valkosipuli, sitten suola, pippuri, vähän mausteita sinne lisäksi. Ja sitten hierotan tää liha oikein kunnolla sen kanssa. Ja jätetään seisomaan pariksi päiväksi sinne kylmä. Sitten päivä ennen, eli sitten perjantai-iltana, mä pistän takka päällä. Odotan niin kauan kuin siellä palaa, tulee hiilet. Mut ennen sitä paistan täällä niinku pinnat kiinni. Se on takassa tai sitten ihan normaalisti pannun päällä. Jos mä teen takassa, sit se pitää tehdä ehkä näin, että mä pistetään näin kansi päälle ja ihan sinne hiilten päälle. Ja no sitten pitää olla kyllä tarkka koko ajan katsoa, että koska ne pinta on niinku kiinni, että sieltä tulee mehu tulos. Sitten sen jälkeen, ensiksi ennen kuin pistetään sinne takkaa, tai tehdään ollenkaan mitään, niin otetaan sieltä jääkaapista huonelämpö. Otetaan semmoinen ainakin pari tuntia, että siitä lihasta tulee semmoinen huonelämpöinen. Sitten pinnat kiinni, takka ja ovet kiinni ja annetaan siellä olla 24 tuntia. Tai jos mä perjantai-iltana pistän, niin sitten lauantai, kun on tarvitse alkaa syömään, otetaan sieltä uunista ulos. Ja tosi hyvää tulee. Tällä takalla mä en ole sillä tavalla vielä tehnyt. Mä olen siellä paistopussissa tehnyt ruokaa. Lammasta tekin viimeksi itse asiassa, niin tuli kyllä tosi hyvä tuli siitä. Mutta mä uskon, että tämän kanssa tulee vielä parempi. Virossa meillä oli tommonen ton tyylinen tommonen kattila ja siellä tuli kyllä parhaat ruuat äidillä. Tämä vuonna pidetään joulut meillä. Muuten, no yleensä joo. Niin, mä olen Miksun kanssa niinku 2 vuotta yhdessä ollut, että yhdet joulut vasta, niin mä en voi vielä sanoa yleensä, mutta Miksu on vissi yleensä käynyt äitin tykö, äiti iskan tykö aina jouluaikana vai? Joo, mummi ja ukkin tykö ensin ja sitten sen jälkeen äiti ja iskan tykö, ne ollaan yleensä oltu. Ja nyt ne tulee tänne sitten.
Joo. Ja me ajateltiin tehdä virolaista ruokaa. Tai semmoista ruokaa, mitä tarjotaan Virossa jouluaikana. Ja myös Suomessa tehdään. Me molempia tehdään. Joo, että miksi on ajatellut tehdä kinkku? Meillä Virossa tehdään enemmän semmoista niinku sikaa just. Tai kinkku on kans sikaa, mutta no, sanotaan vähän niinku kasleri. Kaikesta paras, jos olisi, ei kasleri, mutta se, missä on toi kamara tai nahka, mitä te sanotaan? Rasvaa. Niin, no, kuitenkin sika, mutta ihan niinku uunissa. Virossa musta makkara pakko olla. Tehän tämä vuonnakin, meillä on itse asiassa pakkasessa. Elkki toi viimeksi niitä. Ei kun me tuotin. Ei kuka toi. Elkki toi. Elkki toi. Joo. Musta makkara tehän siinä. Suomessa ei ole mun mielestä jouluaikana kauheasti. Perunasalaatti tehän virolaista. No se pastaa. Mikä pasta? Salaatti. Sä sanoit. Ah, joo, makaronisalaatti kans. Se on samanlainen kuin perunasalaatti, mutta perunatilalle pistetään makaroni. Ja tää on kans tosi tosi hyvä. Mitä vielä tehdään? Kinkkurulla. Joo. Kinkkurulla on semmonen kinkkuviippale. Siis leikkele. Leikkele. Sinne sisälle laitetaan semmoista. No, juustoraastet, majoneesi, suolaa, pippuria ja valkosipulia. Ja paljon valkosipulia. Ne tuntuu. Tietenkin, no, me halutaan enemmän, toiset ei ehkä niin paljon. Tehän semmoista normaali sitten, että kaikki pystyy syömään. Sitten se kääritään, tehdään semmoinen rulla ja ihan viimeisen päälle siitä tulee, niin mä oon aina joskus oma kanavalle tehnytkin videoita siitä kinkkurullasta ja niistä jutuista, niin ne on kyllä tehty tosi tosi kauan aika takaisin, mutta varmasti löytät ehkä jostain. Tai oliko se jos? Voi olla, että mä tekin sitä silloin, kun meillä oli Monster Ukon kanssa kanavaa. Mä en muista nyt tarkkaan. Mutta joo, se siitä. Mitä vielä? No, sitten näitä suomalaisia, niin lihapullat, perunat, Niin kuin uuniperuna. Ei, kuin ihan keitetyt perunat. Kraavikala sun piti tehdä. Mä kattosin tänään kraavikala hinta. Mä en tiedä, haluanko mä tehdä. Teet. Tai niinku lohta. Maksoi 30 euroa kiloa. Mut joulun pitää No, olla. otetaan semmonen pikkupala. Niin, kraavikala sit pitäisi olla myös tää savukala, mutta no, mä en tahdo välttämättä. Sitten mä en tee itse, mä ostan perunalaatikko, porkkanalaatikko ja lanttulaatikko. No, kuuluu olla vähän pitää. Sitten tosiaan se kinkku. Ja sitten mun joulupöytään kuuluu myös katkarapukimara, rosolli, saaristolaisleipä, ne kananmunapuolikkaat, ne oli vissiin kummassakin. Mut se kananmunapuolikka, se on semmonen, kun se keltuaisessa tehdään niinku sinappia, mitä Joo. sinne meni. No voi joo, joo. Suomessakin voi tehdä niin, Joo. mutta joo. Kananmunat, sanoinko mä lihapullat jo? Sanoit. Sitten, odotas nyt. No kuitenkin virolaiselle tulee kans, että se uunissa paistettu sika ja sinne tulee uuniperunat. Sinne tulee toi kapsat. Mitä toi on? Kaali semmonen, mut semmonen tai sitten mulkikapsat. Niin Suomessa ei ole semmoista. Voin kyllä sanoa sata varmasti, että ei ole semmoista. Jos ajattelet, että siinä tulee kaali, hyvin kaali. Mutta mä tykkään siitä kaalista, niin se on vähän erilainen. Silloin kun me tehdään niitä, sata varmasti kuvataan se kanssa. Joo. Joo. Sitten tässä on Suomessa, Turussa on ainakin semmoinen Viron kauppa. Älä nyt. Mitä? Älä nyt hetko, tässä on ostettu tyhjäksi, ettei saada. Okei, no sieltä on kuitenkin, mä toivoisin, että siellä olisi vielä myynnissä semmoista kurpitsaa. Jos te ajattelette, että kurpitsa hyi, ettei se niin kuin kurpitsa muuten hyvä on, mutta semmoinen marinoitu kurpitsa, oletko sä maistanut? Sä kerran käskit maistaa hyvää. Joo, mutta käskin maista, ei se sit kuulosta hyvältä. Pyysit maistamaan.
Niin, mutta joo. Mut mun mielestä se kuuluu kans Virossa joulupöytään ja mun mielestä se maistui hyvältä. Muuten kurpitsa, mutta marinoitu kurpitsa. Toi on oikeesti hyvä. Tommonen, tehdäänkö jälkkäri kans? No mä miettisin, koska yleensä sit mun mielestä ihan riittää, että on niinku suklaata ja semmoista, mutta mä haluaisin koittaa, kun olisiko se nyt Lidlis ollut, joku voi kommentoida sinne, jos tietää, mutta semmonen toffee täyte niinku joulutorttuu. Mä haluaisin semmoista tehdä ihan vaan sen takia, että mä haluan koittaa sitä toffee täytettä, että me tehdään sit joulutorttuja. Okay. Ja sitten on suklaata vaan ja pipari. No niin, pipari, joo. Meillä mummo aina teki. Ja muutenkin mun mielestä oli semmoinen, Virossa sanotaan, että se on kringel. Mikä se suomeksi mahtaa olla? Semmoinen leipä tai semmoinen makea kuitenkin. Rinkeli vai? Rinkeli, mä en ole semmoinen vai? Siis Suomessa on rinkeli, mutta se on semmoinen... Ei. Mä tiedän, mitä tarkoitat, semmoinen... Iso kringel, semmoinen niinku piirakkas, niin... Siinä pistetään vähän rusinoita ehkä sisälle. Siis pulla vai? Niin kuin pulla, joo, mutta se on iso. Pullakranssi. No niin, ehkä. Sitä on aina tehty. Mummo aina teki niin kuin ton kokoisia monta, että niitä sai oikeasti syötä. Sit, niin sen takia minusta tulikin tommonen. Joo. Että meillä tulee tommoset joulut. Ennen joulu pitää tehdä sitten vielä joulusiivous onneksi. Meillä on viime vuonna tullut robotti pölyimuri. Sä katsot mua, että onneksi meillä on. Onneksi meillä on miksu jo. Niin. Kuka pistää robottiimuri päällä. Mm. On se kyllä tosi kätevä. Että mä alun perin kyllä vähän epäilin, että miten hyvä tämä robottiimuri saa olla, mutta olen kyllä yllättynyt. Kyllä sitä pitää vähän huoltaakin välillä. Et kun pairalla ja meidän kissalla on niin pitkät karvat, niin nehän kiertyy sinne ympärille. Koiran karvat, meidän koiran karvat olisi sille imurille ok, mutta kyllä se niinku kerran viikossa, tai niinku sanotaan, että vähintään kerran viikossa on pakko putsata se juttu. Mutta jos menee tukkoon ja kunnarihan ei edes tiedä, miten se avataan. Ei, miksusta siivoajasta tuli huoltomies? Niin. Joo, mutta kunnar ei osaa sitä edes avata ja osaako se pistää sen päälle? En, mutta mä en ole kertakaan kattonut, miten se pistetään. Varmasti se on niinku, jos kerran pistät päälle ja avat sen, niin kai se sitten oppii. Joo. Joo. Tuommoinen juttu vielä, niin mitä? Mä naurattaa se. Eikö sä yksi päivä tuonut sen mulle, että se on jäänyt jumiin johonkin? No se jäi jumiin sinne. Se, että on osannut laittaa sitä. No mä en osannut, koska mä en ole ikinä laittanut sitä päälle. Hän toi varma painat vaan yhtä näppiä. Niin hän toi mulle imurihan, kun toisen kuin lapset esiin, että vaihda vaippa tai jotain. Niin. Joo. Mutta. Semmoinen uutinen vielä, että tänä kävin taas liikkauksessa. Näkyykö sieltä mitään, niin... leikattiin vähän isompi pala sieltä pois. Niin. Joo, hälyttävä vähän oli semmoinen, että ei se niinku sattu, mutta semmoinen, näkin melkein kun tippus vaan sitä vedeltä punaista sieltä, niin se oli sitten ohho. Ja kun sieltä otettiin niitä punaisia rättejä, välillä heitettiin, tai ei nyt heitetty, no sori, niin. No, se siitä. Pistettiin 4 tikki mulle sinne, tuli maksamaan vähän yli 500 € taas. Onneksi vakuutus maksaa jonkun verran sieltä Miksi se pitää sen kaikki korvata? Joo, mulla oli se oma vastuu vaan siellä. Mm. Joo. Sitten näyte menee sinne patologille ja katsotaan, että riittäisikö tämä sitten. Tai pitäisikö vielä leikata. Vielä isompaa ehkä. Mut toivottavasti ei tarvi enempää leikata siitä. Onneksi sulla on korvaa, mistä leikata. Onneksi on isot korvat, että sieltä voi ottaa ihan reilusti. Tämä on just tarkoitus. Niin. Mitä mulla piti vielä sanoa? Näin kun viimeksi liikkauksen jälkeen vähän vaan tuntuisi, että ei se mitä paha ollut. Et silloin kun toi
toi puututtuisi hävi, niin sitten vähän tuntus. Tänään oli itse asiassa niinku työpäivä loppu. Sitten kerran oli semmoinen tunti, kun oikeasti niinku sattus. Oikeasti mä ajattelin, että ei mulla ollut mitään puranaa mukana. Oikeasti semmoinen oli niinku, vähän niin kuin, ei nyt ihan hampat ristis, mutta sattus semmoinen tunnin verran. No, se voi johtua, koska sulla on sitä, siitä jo aiemmin leikottu ja se on arpeutunut sinne. Ja sitten toiseksi vielä se, että sä varmaan pidit kuulokkeet vai? Joo. Ja pipoa. Niin. No, ettei menisi roska. Sitten, no, mulla on työ semmoinen, että siellä lentää roska ja kosteutta ja kaikki vettä. No, pipo on ok, se on semmoinen löysä, mutta ne kuulokkeet kuitenkin no, varmaan pitää vähän painaa. Jotenkin suojaa sitä korvaa. No, joo. Niin. Mutta ei se mitään. Nyt tällä hetkellä se on vaan niinku tuntuva semmoinen. No, ihan vähän voisi sanoa, että sattuu, mutta ei se niinku. Joo, tikit otetaan pois. Toinen tammikuuta, se tarkoittaa sitä, että sinne asti ei voi saunoa. Ja saunominen on itse asiassa yksi juttu, mitä jouluaikana ainakin meidän perheessä on aina tehty. Että ennen kuin joulupukki tulee, käytän saunassa. Mä en tiedä miksi, mä en tiedä onko se Virossa miten yleistä. Mun mielestä saunominen on jouluaikana yleistä Virossa. Mun mielestä. Mutta meillä oli aina semmoinen, että tehtiin sauna. Ja mun mielestä se oli tosi kiva. Se on kuitenkin jäänyt aina mieleen. Sitten tullaan saunasta, ruvetaan syömään, juomaan. No, Virossa mä muistan se, juotin yhtä paljon kuin syötin aina. Näin niin kuin no, meidän lapset ei juotu. Mutta aikuiset silloin mun mielestä. Ei nyt kaikki, mutta se mun mielestä ei siellä mitään otettu semmoisia räkekänneä, mutta kyllä se niinku oli niinku otettiin vaan. Suomessakin kyllä, niin kuin, noin mä voi puhua kaikkien puolesta, mutta joulusauna on ihan semmoinen yleinen on. Joo, käytäntö. Joo, itse asiassa mä muistan, mä kerran käytin niinku, kaupungissa oli semmoinen iso sauna. Mä käytin kerran sielläkin. No, semmoista kyllä, mutta joo, niin kuin perheen kesken niin. Joulusaunahan yleinen käsite Suomessa ja mitä tuo alkoholin tulee, niin tässäkään en voi niin kuin muiden puolesta puhua, mutta mun perheen, tai siis niin kuin mun lapsuuden perheen ja mun nykyisenkään perheen jouluun ei kuulu alkoholin käyttö. Mä hyväksyn, että voi ottaa muutaman lasin jotain, mutta semmoinen viinan kanssa läträäminen, mikä kuuluu ehkä virolaiseen jouluun ei kuulu suomalaiseen jouluun. Joo, onneksi tämä on virolaisen kotiin. Tämä on meidän molempien kotiin. Niin, kaikkien niin, kotiin. Niin, virolaisen kotiin. Niin, on tämä 50% vielä. Näyttää minkälainen osuus on virolaista oma. Niin. No selvitsi vaan. Joo, saa mun, tai niin kuin, mun mielestä saa ottaa jouluna, mutta sillä tavalla niin kuin, no, muutamia puhutaan, että se, varsinkin jos on lapsiperhe, niin mun mielestä niin kuin joulu on lasten juhla ja siihen ei kuulu alkoholi, että. Eikö mulla ole joulu? Onko se lapsi vai? Eikö, mullakin joulut. Kaikilla on joulut. Koirilla on joulut, kaikilla on joulut. Joo. Ei joulu ole pelkästään lapsille. No, ei. Joo, siis joulu on tietysti, mutta kun on lapsia, niin silloin niin kuin pitäisi keskittyä lapsiin. No jos lapsi ei olisi jouluaikalla. No olisi, mutta mä voin ainakin sanoa. Mä olin jouluaikana, silloin kun mä olin sinkkuna, niin mä olin ihan yksinä kotona, mutta mä kuitenkin söin ja join ihan yksinä. Joo, joo, totta kai, mutta. Kyllä mulla oli silti joulukuusi sisällä ja mulla oli tämä kissa, kenellä mä tekin joululahja. Oikeasti mä olin yksin, mä pistin kuusen alla. Lahja kissalle. Okei. No, silloin kun mulla ei ollut lapsia, niin ei se niinku, tai sanotaan, että silloin kun itse oli lapsi, niin mitä sä odotit siinä joulussa, tää joulupukki ja se tunnelmaa? Ei mulla jouluaikana lapsena mitä tunnelmaa ollut. Mulla oli hyvä tunnelma silloin, kun mä sain joululahjaa. Kyllä mulla oli ne kaikki koristeet, ei. Mitä äiti. No lähinnä äiti, mutta äiti ja iskä oli laittanut joulun niin kuin aina nätisti ja se tunnelma, mikä oli kotona jouluna
ja sitten se joulupukki. No lapsena mä en kauheasti jouluruoasta välittänyt, mutta no kuitenkin se yhdessäolo ja semmonen oli mun mielestä joulussa kaikista tärkeintä, mitä mä muistan. Ja sit silloin kun mä olin jo isompi ja mulla ei ollut lapsia, niin ei se joulu ollut sellainen, niinku sä vaan söit ja that's it. Ei ollut mitään tavallaan odotettavaa, vaikka äiti oli silloinkin laittanut kyllä kodin niin kuin unelmalliseksi ja näin, mutta ei se ollut samanlainen. Mutta sitten kun syntyi omat lapset, niin se joulu tavallaan, niin kuin, miten sanotaan, no sai niin kuin uudenlaisen merkityksen tai semmoisen, niin. että nyt haluaa laittaa joulun niin kuin tavallaan no, lasten takia, myös itsensä takia ja niin kuin kaikkien takia, mutta silti, että no nyt puhuttiin siitä niin kuin, no, et mun mielestä se on tavallaan, jos on lapsia, niin joulu on lasten juhla. Et jos me oltais kahdesta minä ja sinä, niin en mä tiedä, jaksaisiks mä, no, tiedätkö sä... Ihan ruokaa ja juttuja vai? No niin, tämä on ruokaa totta kai, mutta... Niin, ei mun takia etes. Tekisin ruokaa, mutta esimerkiksi se, no, tilailla mitään pukkeja miettii, et kaikkea semmoista, tiedätkö sä, niin että se olisi vaan, että me varmaan vaan syötäis ruokaa täällä kahdestaan. Itte mä ähkyn ja that's it. Vai? No. Sitten kun on lapset, niin sitten tuli sellainen erilainen fiilis, että no, vähän niin kuin jännittää heidän puolesta, tietkö? Semmoinen, niin, että joulupukki tulee näin. Että jos me oltais kahdesta, niin me mitään jännittäis. Me vaan syötäis ja oltais ja en mä sano, että siinäkään mitään vikaa olisi, mutta ei ole semmoista jännitystä ilmassa, tietkö, mitä silloin, kun itse oli lapsi, niin ja nyt se on niin kuin lasten kautta. Saatko sä yhtään kiinni? En mä tiedä, mä puhuin niin paljon, että ei varmaan kukaan muukaan saanut, mutta kuitenkin, että no, ehkä vaan hiljaa vaan menee niin sekavaksi. Joo, mun mielestä silloin, kun mä olin lapsi, niin jouluaikana mä odotin vaan sitä lahjaa. Mä odotin sitä, että on hieno, hyvä ruoka, ja sitten niin kuin kaikki tuli, tai niin kuin toiset, ei mua ne aikuiset yhtä kiinnostunut, mutta mä tiedätkin, että iska ja veli lapset tulee ja me kaikki tavataan mummon tykönä. Et, tuleeko iska ja veli sinne tai kuka siellä on niin kuin aikuisista, ei mua se ei kiinnostanut yhtään. Mua kiinnostaisi kolme asiaa, kaverit, lahja, ruoka, that's it. Mm-hmm. Ei mun mitään kauhean joulutunnelma tai oli se kuusi hienoa ja koristeltu, mutta... Niin, ja sitten on pakko vielä sanoa se, että joulua ei tule ennen kuin on kattonut se lumiukon. Niin kuin joka ikinen joulu lapsesta asti se lumiukko piirretty. Vaikka mä sitä ihan kokonaan kattoiskaan, mutta se alku ja sit se, kun se lentää se lumiukko, se on pakko katsoa. Et siitä niin kuin tavallaan alkaa joulufiilis. Ja sitten myöskin se tuli kinkusta mieleen ja siitä mun joulufiiliksestä. Niin pienestä asti niin iskä, tai no silloin kun oltiin niin kuin Mirko Tona tai joskus mummin tykö, mutta anyways, niin iskä ja äiti teki kinkkuu ja mä halusin aina, että se tehdään niin kuin silloin aaton ja aaton välisenä yönä, että sit mä saan aamulla herätä kinkun tuoksuun. Ja hyvä teki. Ja nyt kun mä mietin itsestä kinkun paistamista, niin mä en tiedä paistaako mä se sitten torstaina, ettei mun tarvi yötä valua sen kinkun. Miksi on pitää valua? No en mä sitä viitti koko ajaksi uuniin jättää. Miksi? Ensinnäkin, kun mä en ole koskaan tehnyt kinkkuun ennen. No, joo, mä meinasin, niin kuin mä sanoisin, oma porsan liha heittäisin sinne vaan takka sisällä ja antaa olla melkein 24 tuntia. Mutta joo, mitä vielä? Jos nyt puhutaan, niin puhutaan siis kaikki suoraksi. No, joulufiilis tuli siitä, miten koti on laitettu, kinkun tuoksune, joulupukin kuuma linja ja sitten se lumiukko, se ruoka, suklaa, joulupukin odotus ja se jännitys ja semmonen niinku ja se aatto yö. Mut yleensä mun loppu se joulu niinku, no sit kun oot mennyt nukkumaan joulupäivä, niin that's it, se oli siinä, ei yhtään enää, vaikka sit oli yleensä niinku joulupäivänä ja tapaninpäivänä mentiin syömään jonnekin muualle, niin ei se enää musta tunnu joulua. Sama juttu, mä viskaan ton kuusen ulos tosta saman tien heti kun kello 12 tulee, niin takka on sopivasti päällä vielä. Sit työnnetään se joulukuusi siinä sisälle, niin koristeet ei oteta pois vielä. Joo. Ei, mut mun mielestä joulu loppuu siihen 24 päivää. On itse asiassa mun mielestä kans. Niin. Mutta siitä alkoholijuomisesta siinä jouluaikana, niin eikö se
Mä en siitä joulusta kauheasti tiedä mitään, mutta eikö joulut ole se aika, kun joku Jeesus lapsi syntyisi? Mm-hmm. Ja mitä sä teet silloin, kun sulla on syntymäpäivä? Tärkeä ihmisen syntymäpäivä, kaveri syntymäpäivä, Erkki syntymäpäivä. Niin. No, kyllä sitä vähän voi juhlia. Niin, vähän voi, vähän. Sellainen ok on ok, mutta se... Mä sanoitkin, että Jesus, you made it again. Teit vedestä viini. Joo, mutta kun sä puhuit silloin, että Virossa, niin että sit syötiin, kun juotiin yhtä paljon kuin syötiin. No, niin... okei, se oli vähän liioiteltu, mutta okay. Kyllä sitä juotiin ja syötiin, niin... Mä en tiedä, kyllä mä muistan, että sitä juotiin, koko ilta juotiin, siellä viina otettiin. Mutta ei kukaan ollut kännissä. Mä en tiedä, kestikö ihmiset viina enemmän kuin nykyään. Virolaiset. Niin voi olla, koska se on niin kuin tuli yksi pulla, toinen pulla, kolmas pulla, mutta ei kukaan ollut mitään semmoista niin kuin nukkunut missä. Kaikki oli tuo iloiset ja juhlit. Niin. Mutta tämäkin on ihan kuin perhekohtaista varmaan, niin kuin, että jonkun perheen... Jouluun se voi kuulua ja sit jollekin se voi olla niinku ihan ehdoton ei, et ei edes sitä lasiakaan. Et mun mielestä sellainen niinku kultainen keskitie on ihan ok. Että... Näin, että sä olet raitis Marki. Oot se sitten ihan sua. Mä en ikinä juokkaan. Mm. Ei, tai niin mä voin juoda sen muutaman, mutta... Mm. Ei totta kai, jos on niin. Että no... Mun mielestä on ok, kun ottaa muutaman maltillisesti. That's it. Joo. Tuli yksi tarina mieleen, mitä eräs kaveri kävi joskus leikkimässä joulupukkiin. Niin se oli vähän ottanut jotain. Se piti taluttaa penkin päälle istumaan. Mutta joo, onneksi... Ei kukaan niinku lapsista huomannut sitä vissiin. Tai en tiedä, ne olivat kaikki semmoiset no, tosi nuoret pojat silloin. Mutta toi oli mun mielestäkin vähän niinku... Mut joo, joulupukki oli silloin vähän... Mutta joo, sitä itse asiassa joskus kuvatinkin. Niitä videoita tänne ei voi laittaa. Ja se tapahtuu. Tapahtuisi kyllä jo vuosia sitten. Että. Mutta joo. Tästä tuli kyllä vähän pidempi video. Ei mitään. Jatketaan taas seuraava video parissa. Muistakaa laittaa kanavatilaukseen, jos et ole vielä laittanut. Muuta ei tuu joulupukki. Tiedätkö mitä? Mm. No lift, no gift. Nyt mennään treenamaan. Niin. Ei mitään. Jatketaan seuraava video parissa. Semmoinen.